Minkälaisia toiveita Jurpilla? 60-senttinen taimen ossa tietysti. Eka heitolla. Riittäjästä tulee toisella. No niin. Mulla sama. Palsankoski. Onko antanut mitään? Pelkkiä tärkkejä. Muutama tärkkä. No niin. Aika hiljasta ja vesi alhaalla. No se on kyllä hankalaa joo, varsinkin tuolla vieheellä kalastaminen. Niin. Mutta perholla ihan ok. Näyttäisi olevan pinnassakin välillä tuo kala. Että... Oletko nähnyt muuten yhtään molautusta? Oo, tossa just tässä Niin tässä. suvantopuolella. Siinä oikein komeita molauksia. Mäkin istuskelin jonkun aikaa tän kosken alla siinä kivellä ja katselin, mutta ei siinä mikään isompi kala käynyt. Joo. No sä oot käynyt täällä joskus aikaisemmin. Kerran vuoteen, 2 kertaa vuoteen. Joo. On tullut käyty. Ihan mukava paikka Tää on semmonen. mukava rauhallinen. Kyllä. Pitkä pätkä. No eikö meinaa toimia? Ei, mä oon aukaissut tätä siltä alhaalta asti. Sitä kuohua näin. No, mennään makkaranpaistoon. No niin, visuäijät on makkaranpaistossa Palsankoskella. Jurppi, onko tänään ollut tapahtumia? Pari tärppiä, mutta loppujen lopuksi aika hiljasta. Tästä lähdettiin tonne alas vain pari kilometriä kahlaan ja heittelin. Ei muita tapahtumia. Niin, kelihan on nyt ihan semmonen niinku kalakeli, eli ei ole mikään liian kuuma auringonpaiste, vaan tämmönen pikkusen kosteekeli. Ihan sopiva keli tuolla liikkuu. Hyttysiä on ja hyttysen. ihan yksi. No niin, ei tarvitse yksi olla. Ja muuten rauhallinen. No niin, viimeksi jäi vähän kesken tuossa, kyseltiin nuotiolla, että minkä kokoisia kaloja on saatu ja hauki oli kohtalaisen kokoinen ja se haettiin ihan kuule autolla ja haavilla rantaa ja minkäs kokoista lohta sitä on sitten metsästetty ja mistä päin, onko pohjoisen koskilta? Tornion joelta on saatu suurin lohi ja se on ollut 11 kiloa. No niin, sillä. Joo, kyllä se ihan mukava väsytys oli. Soutamalla naamisuvannosta. Okei. Minkälaisella, tuliko vaapulla vai perholla vai? Vaapulla joo, ei ole perhoja tullut paljon soutettua. Taisi olla väylävaappu paikallisen tekijän puista. No, eli sielläkin kokemus puhuu niissä välineissä. Kyllä. Tämän päivän ruokakalat on vielä saamatta, mutta makkarat on tulilla ja lähdetään jatkaa kohta, kun on makkarat syöty, niin
vähän kirjolohen metsästystä ehkä. Vai taimen? No taimenet on tänään saatu ja päästetty pois, että nyt otetaan ruokakalat huomiseksi. Ootko käyttänyt perhoa vai virveliä? No tänään on nyt lähdetty taas perhohommiin, eli otettu perho käyttöön ja kyllä sieltä mukavia tärppejä on tullut. Että Onko kalaa ylös asti noussut? No, taimen kävi semmoinen pieni, mutta tietysti päästettiin takaisin niin kuin pitääkin. Mutta mukava väsytys ja taistelu oli. Minkälaista? Sain haaviin. No niin, se on silloin saatu kala. Mites muuten? Ootko enemmän virveli- vai perhomiehiä? No vähän molemmilla tykkää. Riippuu tietysti vähän paikastakin, että jos on matalaa ja kivikkoista, niin sitten mennään monesti perholla ja sitten jos on semmoista isoa väylää, missä pääsee hyvin virvelillä ja vaapuilla uittaa, niin sielläkin tykkään käyttää sitä vaapua sitten. Kyllä. Monipuolista kalastusta. Mikäs se on ennätyskala? Ennätyskala on varmaan 8 kilon hauki. Järvestä tuli mökillä. Ei ole vielä kymppikerhoon päästy. Eli vielä riittää vähän haasteita silläkin saralla. No kyllä. Ja pieniä sitten aina. Silloin täällä tulee. Entäs näistä jalokaloista niin suuri? No taimen on semmonen 1,5 kiloinen. Mistä se on saatu ja millä välineillä? Se on itse asiassa saatu täältä Pausankoskelta. Virvelille vaapulla tuli tullut Team Eskolla eli Rapalan koneella. Eli tuttu paikka kyseessä ja montut tiedossa, missä kalat lyvyy. No ainakin kokeillaan aina sinne, mutta ei sieltä aina. Mikäs on Jurppi parasta makkaraa, mitä kalareissulla voi aina grillata? No kyllähän se on Kivikylä Huilun tuhti. Ilmanen mainos ja makkarat siitä kotiin. Yes. Niin. Laatikollinen makkara. Kyllä, kiitos. No niin, hyvä. Onko itse tehtyjä vaappuja nyt käytössä? Joo, itse Tehyllestä on tullut tänään kalasteltu. Tuo on tämmönen punainen. Vai pinkki mikä? Tää on tämmönen puna-oranssi. Luulisin, että kirjolohet tykkäisi. Kyllä äsken tykkäs, mutta tänään on ollut vastaiskut vähän myöhässä. Niin. Jääty ihmettelemään, kun on tärpä. Kädet jäätynyt Niin jo, 3 kertaa peräkkäin. Joo, se on lomalla aina tämmöstä. Mm.